Tervetuloa. Täällä on Makun Juho ja sitten on Bernerin Matti Hurttila. Hei, me maistellaan tänään nyt hyviä lihoja ja muitakin ruokia. Ekaksi meillä on tässä kalaa, lohta, joka on joulun tämmönen kalasuosikki. Ja sitten Makun Juho kertoo meille vähän, että mitäs tämän kylkeen, mitä juomaa me voitaisiin sitten laittaa. Niin... Joo, eli ruokana oli tosiaan kala, niin haluttiin totta kai maukas olut, mutta kuitenkin sellainen, että se ei peitä ihan kokonaan sen kalan omaa makua ja lisukkeiden omaa makua. Eli meillä on Vaalean Blanche, eli belgityylinen vehnäolut, jota on maustettu tyylin mukaisesti kurakao appelsiinin kuorilla ja korianterin siemenillä. Pehmeä, miellyttävä, kevyt, raikas, hedelmäinen, mausteinen. Siinä on ehkä sellaiset niin adjektiivit, miten mä kuvailisin tuota olutta. Onko tämä joku teidän ihan uusi vai mikä tämä on? Tämä on tuossa viime kesänä ensimmäisen kerran lanseerattu. Eli yleensä ollaan tykätty tehdä noita vähän tuhdimpia saksalaistyylisiä vehnäoluita, niin nyt sitten siirryttiin tuonne Belgian puolelle ja tehtiin vähän kevyempää ja sitruksisempaa. Ja tuohon, jos saa tarttua just tuohon sitrukseen ja vähän ehkä hapokkuuteen, niin rasvainen kala, nyt savulohi, jossa itsessään myös sitten savun kautta vahva maku, mutta sitrus ja hapokkuus sitten keventää aika mukavasti sitä palettiin siinä. Ja sitten alkuun niin plastaa se happo, kun siinä on sitruna happa, mutta vähän niin alkuruokajuomana on loistava sama. Maistetaanko? Miltä nämä nyt sitten yhdessä maistuu? 2 olut. Voi menee ihan itsekseen. Joo, kyllä. Mitä sä Matti, sä teit tähän tällaisen joku, mitä tää on taas vegaana? Siinä on smetana, joka on rakuunalla maustettu. Ja sitten kyleessä on tommonen ihan perinteinen hapankaali, johon on pistetty sitten tuo kikkomainen kimchi. Tehty todella nopea kimchi ja on hyvä makuinen. Ja taas mennään tohon, että tuo kimchikin sitten sopii hyvin no sitruksisen oluen kanssa. Mutta tää on aika helppoja reseptejä. Yhdistellään tässä niin yhtä kahta raaka-ainetta risukseksi. Pääsee vähän nauttimaan sitä joulun helppoksi, ei kaikki tarvii aina olla semmosia tonnilla kierrellä. Se kuulostaa hyvältä ja tää on tosi maukasta. Ja hyvä on kala. Kuuluuko kalat teillä ainakin kuin joulupöytään? Kyllä se on. Eri muodoissa. Eri muodoissa useita eri kaloja. Joo, sama. Lohta pari eri versiota ja olen tehnyt mielestäni just savulohta niin ihan perinteisen ja sitten voi olla esimerkiksi kimchillä kuorutettu tai joku muu maku siihen kajun pintaan tai muuta. Erilaisia makuja ja sitten sinappisillille pitää tietenkin löytää. Mikä se olut sopii sinappisille? Sinappisillin kanssa, nyt pistit vaikea. No varmaan mä lähtisin ihan liikkeelle sveitsiläisen linkkupeitsellä eli saksalaistyylistä vaalean laagerilla. Se nyt sopii kaikkien kanssa. Meidän joulupöydässä on myöskin kalaa eri muodoissa, eli löytyy graavia siikaa, graavia lohta, löytyy lämminsavukalaa, kylmäsavukalaa, löytyy mätiä hyvin paljon, koska sitä mä rakastan. Ja omat juuret kun tuolla Satakunnassa, niin mulla on semmoinen tapa, että mä myöskin hilloan sit nahkiaiskauden nahkiaisia pakkasessa itsellä, niin sit joulut vielä. Meillä on himossa minun suosikkia on noita kerralliset leivät. Kumrööraa ja mätileipää ja leivän kanssa. Kyllä sanot, meidän pöydästä löytyy kyllä kaikki mitä suomalaisen joulupöydän. Lipeä kala ei ole semmoinen. Joo, ei. Mutta sitten Karjalan paistit, lihapullat, laatikot, maksalaatikot lähtien niin lannan porkkarat. Ja se on kiva, kun niitä voi olla niitä eri ruokalajeja pieni määrä. Ne saa loppua. Joo. Ei tarvii olla niin 2 kiloa Karjalan paistia ja 5 kiloa kinkkuu ja kokonaista haukea. Niin ja nykyään on aika kiva, kun noita kinkkuukin on tosi paljon pienempiä, niin niitä pystyy, ei tarvitse niin oikeasti ostaa sitä 10 kilon kinkkua sitten, koska sekin on ikävää, että sitten menee mukaan.
Tosi, sittenhän sitä voi hyvissä ajoin ruveta sitten vaikka vähän siinä pistää jouluaattona saman tien osaa vaikka pakkailla ja keitellä hernekeittoja sitten. Carbonaraa. Joo. Italialaiset ruutujen läpi nyt kun ei käytetä oikeita lihoja. Pyörivät siellä pastoissaan. Mutta jouluruoista niitä on tosi sehän kanssa, että mitä kaikkea keksii tehdä. Miten jatkojalostetaan? Joo. Tehdään vaikka nyt pizzoja. Siis. Mutta kyllä nämä lisukkeet on niinku tämän kalakin kanssa, että tämäkin oli kiva tai tämmönen valmis kypsä tämmönen lämmin savulohi, niin tosi kyllä hyvät nämä lisukkeet. No niin, seuraavaksi maisteltaisiin sitten noita punajuuripihviä. Saadaan sillä tavalla kätevästi noin kanssa niinku semmosia paistamista vaille. Tai niin, kuumentamista vaille. Joo. Ja siellä on sitten toi vuohenjuusto täyteen. Kyllä. Ja rosollihan, missä punajuurta on yleensä, niin nyt saadaan se punajuuri tällä muodolla pöytää sitten. Ja kastike sulla on tossa. Niin, ettei nyt ihan täysin sitten kasvista ja on se nyt juusto, niin meillä on tuo Duja Pesto majoneesi tehty siihen. Ja todella maukas täyteläisen makuinen. Tuo pikkusen häivähdyksen tulisuutta, mutta ei niin paljon, että leikkaisi pahasti tuon. Hän osaa sitten sanoa enemmän näistä. On semmoinen täyteläinen makkara majoneesi niin sanotusti. No mitäs, meillä on tämmönen hyvin mielenkiintoinen makujulmusti. Tää on niinku lonkero. Joo, tämä on Ginin sekoitettu lonkero. Meidän joulukausituote. Eli viime vuonna tehtiin ensimmäisen kerran ja se oli tosi pidetty erikoinen lonkero, niin me tehtiin tänä vuonna uudestaan. Eli julmuusthan on ruotsalainen virvotusjuoma maltaista, humalasta ja 30 erilaisesta mausteesta tehty virvotusjuoma. 1900-luvun alussa ruotsalainen raittiusliike halusi, että ruotsalaiset juo joulun aikana jotain muuta kuin olutta, niin he sitten loi tällaisen vallaspohjaisen limpparin. Ja nyt sitten about 100 vuotta myöhemmin niin me mentiin ja otettiin tämä raittiusliikkeen juoma ja lisättiin sinne tippaa alkoholia. Entäs kehtä sitten? Ja kyseessä on siis tällainen tosi jouluomenainen, joulumausteinen kolajuoma, missä on sitten suomalaista nimiä myös joukossa. Eli yhdistetään ruotsalaista jouluperinnettä ja suomalaista lonkeroperinnettä yhteen. Ja pakko maistaa, kun tulee ekaan ihan Mä huomaan, että sä nuuskaset tätä olutta samalla tavalla kuin viiniä. Kuuluuko niin maistaa olutta? Mä en ole ennen maistellut oluita. No siis mun mielestä se on osa sitä kokemusta totta kai. Eli miltä se näyttää, miltä se tuoksuu ja miltä se maistuu. Joo, tosi hyvä. Itselläni tuli tuo chili eli katajaisesta, niin todella vahvasti tuoksatiin. Mutta sitten yllätys oli, että maussa se ei olekaan enää niin vahvasti mukana pelissä, vaan se häviää sitten kolan makeuteen. Kyllä. Niin aika limpparin makuinen on kyllä. Vaarallisen helppo. Joo. Prosenttejahan siinä on vain 4,5%. Eli jos menisi sinne 5,5, niin heti se Gini nousisi enemmän esille. Joo. Tuosta tuli mieleen, että tuolla voisi vaikka vähän tehdä, kun tuli niitä kaloja mukaan. Tämä olisi aika helppo tehdä joku joulun kalakin. Joo. Kastiketta lisää ja sitten tuossa kuvan ulkopuolelta käy poimimassa yksi, joka sopii todella hyvin sitä basilika balsami kastikevuohenjuustoja. On muuten hyvä tää punajuuripihvi. Enää sun lisukkeet toimii tosi hyvin tän kanssa. Kyllä vasta taas muutti tuo juomatyyliä. Joo, kyllä. Oli paljon ruusuus on semmoinen täyteläisempi vielä. Joo. Tuntui tummeni. Nämä on hauska. Nämä lisukkeet. Mulle punajuuri on jotenkin tosi yksiulotteinen maku. Joo. Totta kai kun siellä on ne on hapokkuutta. Tuosta basilikabalsamikosta löytyy sitä vuohenjuustoa. Duja Pesto majoneesi. Joo. Kyllä. Niin se tavallaan. No totta kai mitä enemmän siihen laittaa kylkeen juttuja, niin monipuolisempi siitä tulee. Toimii hyvin. Tuolta makeus toimii vähän niin kuin vastapelinä sitten tähän lautarilla olemaan. On hyvä. Meillä on makujoulupusero. Kyllä! Meillä on tämän vuoden jouluolut, eli suomalaiset rakastaa jouluoluita. Me ei tykätä maustaa meidän oluita millään kommervenkeillä,
piparkakkumausteilla TMS, vaan meidän mielestä no nimenomaan maltaat on se juttu, joka tuo joulun sitten jouluolueen. Ja tässä on amerikkalaistyylinen India Pale Ale, eli vähän katkerampi olut, mutta siellä on aika kovasti tuota karamellimallasta, joka tekee sitten tuollaisen punertavan, meripihkaisen värisen. Ja tuo ihan kivaa karkkimaisuutta myöskin sille toffeisuutta siihen olueen. Tuoksuu tosi hyvältä. Nyt mä osasin haistaa. Tai tuoksutella. Tuoksutella. Lukee. Eli meillä on täällä loistava savustettu kalkkuna. Ja täällä on sitten kaneelilla maustettu Rajamäen pikkelentin liemi. 1, 2, 3 liemiä, eli 1 osa etikkaa, 2 osaa sokeria, 3 osaa vettä. Ja sitten ihan häivähdyskaneelia siihen. Niin, tämmöisellä kattauksella lähdetään. Ja tää nyt sattuu oikein hyvin tuohon jouluun, mutta teillä ei ole tuolla mausteita, niin tässä sitten vähän siihen. Katsotaan, mätsääkö ne yhteen. Joo, maistellaan. Onko teillä muuten tapana kotona, että teillä on niinku kalkkuna kinkun lisäksi tai sijasta vai miten? Meillä ei muuten aina ole kalkkuna. Joo. Mun vanhempien luona taas on. Lapsuudessa oli kalkkuna. Jostain syystä. Varmaan sen takia, koska läheltä löytyy palvari, joka tekee kalkkunaa myös. Mut sitten varsinaisesti mitäänkään ei ole sitten lyöty silleen kivitaloon ja katsota mitä on. Meillä on 3-4 sukupolvea niin kuin aina joulua viettämässä tuonne 20-30 henkeä on saman pöydän ääressä ja kaikki tuo vähän jotakin sinne sitten, niin sit siellä voi olla. Mutta muutamia juttuja, jotka sitten on, mitä siellä kaikki toivoo, että olisi tai kaikki tuo sen samaan aikaan. Mä tykkään itse tosi paljon kalkkunasta ja sitten tää on vielä tää ystävällinen kalkkuna, mikä meillä on tässä nyt tämmönen aidos savusaunassa palkattu kalkkuna, niin tää on tämmönen mun. On vähän nokea pinnassa sillä. Joo, siinä näkee. Siinä näkyy, että on ihan oikein. Ja tää on tosi mehevä. Joo. Niin mun mielestä ei tarvitse kummempaa kastiketta edes silleen, koska tää omppu tuo nyt tähän ja pikkelentin liemi sitten vähän lisää sitä kosteutta, mutta oli tosi mehevä tää kalkkuna, että ei voi puhua missään nimessä kuivasta. Jouluoluesta heittäen joulumakkaraa. Ja joulusaunaan. Eli oluthan meillä on nyt tällä hetkellä Makkaran kyljessä meidän saunaolut, eli Bastu. Bastu on amerikkalaistyylinen pale ale, eli meidän panimohan on varsinkin jenkkityylisiin oluihin erikoistunut. Totta kai tehdään laajalla spektrin erilaisia juomia, mutta varsinkin nuo jenkkityyliset oluet on meillä alusta asti ollut se, mitä me osataan kaikkein parhaiten. Ja jokin aika sitten päätettiin, että me tehdään meidän näköinen saunaolut. Ja se valikoitusti jenkkityyliseksi pale aleiksi, huomattavasti miedompi kuin ipat, apat maltaan. Ja meidän propellipäät panimolla lisäsivät yhtä tiettyä humalaa just sen verran, että tuossa oluessa, no voitte maistaa sitä, niin siinä pitäisi maistua semmoinen tuore koivupihta. Ja se maku saadaan ihan pelkästään se yrttisyys humalista. Kyllä se sieltä nyt varsinkin kun sanottiin. Joo, kyllä. Hauska juttu. Ei ole niin kuin viinaa. Mutta sitten tuohon, nyt kun on joulumakkara sitten tässä ja saunaolut, niin joulumakkarahan kypsennetään hauduttavalla. Tänään voi heittää vaikka folioon kiukaalle kypsymään sitten. Tai oluen joukkoon. No, just oli niin, että voisi sinne foliopussiin heittää sitten vaikka vähän jotakin. Tämmönen pari lähdetään tsekkaan. Ja siinä on taas tuo makkara-majoneesi, lyjä. Tämä on tää joulumakkara semmonen, sehän voi olla eri valmistajilla aika erilainen. Mutta aika usein se on kyllä tämmönen vaalea makkara. Ja sitten tietysti nämä joulumausteet on sellaisia, mitä... Tuohon kypsennysveteen pistin vähän Rajamäen inkivääriä, Rajamäen basilikaa ja ihan sanotusti Rajamäen valkoista. Ai jaa, sä vähän soijaa. Oho. Soijakastike. Vähän umamit siellä. Korostaa taas tätä makkaraa. Se ei maistu se soijakastike tässä jo millekään läpi, mutta uskon, että se on vielä korostanut tätä erinomaisesti maustettua makkaraa. Meillä ei kotona joulumakkara-perinnettä ole. Onko teidän kotona? Kyllä sitten enempi saunamakkara ehkä. Joo. Joo, että kyllä meillä on ainakin. Minä olen semmoinen, joka rakastaa joulumakkaroita.
Varsinkin nyt kun niitä raakamakkaroita tulee enemmän ja enemmän. Et mun lapsuudessa tykättiin käydä paljon Turun joulumarkkinoilla, missä sitten eräs belgialainen herra tarjoili joulumakkaraansa Kaalin lehdeltä. Se on semmoinen maku, mikä kuuluu mun lapsuuteen ja jouluun. Joo. On vähän erityyppinen. Tuollahan kuulemma tuo Virossa päin, siellä on taas niinku verimakkaraa, verivorstia syödään niinku jouluna. Oli todella hyvä makkara. Joo. Ja hyvin sopi jouluun. Koivuviinan kanssa. Koivuviinan. Ilman lisättyä viittaa. Mutta tuo se on ihmeellinen ammattitaito löytää noita oikeita luonnon raaka-aineita, joilla saadaan maistumaan toinen oikea luonnon raaka-aine käyttämättä sitä. Ja mitä niinku ihaillaan vaan niinku panimomestareiden, viinimestareiden ja muiden jalojen juomien tekijöiden kanssa, että ne saa sinne niitä makuja, että sinne ei uuteta mitään sitä, mikä nimeksi vaikka sanotaan tai mikä maistuu. Niin. Siellä ei ole sitä käytetty, vaan siellä on nimenomaan niistä oikeilla oluen raaka-aineen yhdistelmillä saadaan sitten se. Se on mullekin syy, minkä takia mä henkilökohtaisesti rakastan olutta, eli 4 raaka-aineesta, eli vedestä, maltaasta, humalasta ja hiivasta. Niitä vaihtelemalla ja määriä vaihtelemalla, niin käytännössä vaan taivas on rajana, että millaista olutta voi valmistaa. Mikäs se olisi joulu ilman kinkkua ja jouluolutta, joulumakkaraa, jouluisia juttuja? Tehdään tuohon erittäin perinteinen harmaasuolattu kinkku. Siihen tehdään korppujauhokuorma ja tehdään se aivan loistavalla pangojauholla. Saadaan siitä vielä rapeampi kuin ehkä tuollaisella perinteisellä leipäjauholla. Tuo japanilainen pangojauho on tehty vain leivän parhaista osista ja sillä on semmoinen mahtava ominaisuus, että se ei niin sanotusti ota itsensä rasvaa, vaan se pysyy tosi rapeena. Ja näin ollen se sopii tuohon rasvaisen kinkun päälle aivan täyteläisen hyvin sitten. Mutta pistetään sinappihunnun sijaan, niin ollaan tehty majoneesi. Ja majoneesta on tehty semmoinen oikein umami-majoneesi. Mä ostan majoneesi, vähän soijakastiketta sinne sekaan ja snadi loraus tuosta raamen lientä, niin oikein umami-majo saadaan siitä. Ja hyvin tarkka 3 ruokalusikkaa laitetaan siihen. Kinkkuun tehdään ensin pikku levitys tällä lusikalla ja tasataan sitten vielä venslaamalla siitä oikein kiva. Sitten tehdään vielä lisukkeeksi joulupöytään niin kermainen salviakastike. Sinne tulee kans sitten vähän soijakastiketta. Ja soijakastikehan on siitä loistava, kun siellä on se luonnollinen umamisuus mukana, niin se korostaa nimenomaan noita makuja, mitä pöydässä on, eikä sitä käytetä niin paljon, että se maistuu se soijakastike läpi, vaan siellä maistuu kokkien, lihamestareiden omat maut. Sitten ripotellaan tuohon pintaan korppujauhoa. Vähän käännellään. Sitten voi vielä vähän kevyesti painella sen siihen. Se olisi sitten kuorotusta vaiden valmis. Eli uuniin ja väripintaan ja kinkkupöytään. Onkos meillä? No, meikä taas kinkkua sitten. Eli tässä on perinteinen harmaa suolattu kinkku. Joo, harmaa suolattu ja sitten tässä... Katsokaa miten mehukassa. No on kyllä. Kinkun leikkaamisessa niinku pyrittäisiin mahdollisimman vähän semmoista sahavaa. Nyt on niin lyhyt veihti, että jos olisi pitempi, niin saisi sen yhdellä viinolla. Nyt joutuu vähän menee yhdellä silmällä liikenteeseen. Sitten siellä oli jo valmiiksi lautasella oli tommonen punasuolattu. Tiedättekö semmoista pikku nippelitietoa, että Suomessahan me aika usein syödään tuommoista harmaan suolattua, sitten tuolla Ruotsissa ja sitten, onko se länsirannikolla kans kun on toi punasuolattu? Siinä on teriäkihunajaa, missä paahettu porkkana, ruusukaali, peruna. Siitä tulee hyvä. Perunat kannattaa ja porkkana kypsentää ensin. Ja sitten ne kypsyy samaa tahtia tuon raaraan ruusukaalin kanssa.
Sitten meillä on vielä kermainen salviakastike. Tähän on laitettu sitten tämmöistä raamen kasvisliemipohjaa antamaan täyteläistä makua ja salvia pikkusen leikattu sekaan. Salvia siitä mä yritin sitten noita possun rasvasuuksia vähän tasoittaa kanssa. Niin, jouluehdon on tämmönen makualkilaakso. Kerropas jotain tästä Juho nyt sitten. Se on kuule Suomen paras vaalea laakeri. Onko tää teidän suosituin ollut? Yksi suosituimmista. Joo. Eli kyseinen olut on ollut meidän 3 vuotta valikoimissa ja tänä vuonna se voitti Suomen paras olut kilpailussa. No. Sitten oman sarjansa eli miedosti humaloidut vaaleat laakerit. Perinteinen etelä-saksalaistyylinen vaalean laakeri, missä maltaisuus ja humalointi on hyvässä tasapainossa. Eräs asiakas tokasi tuossa joku vuosi sitten todella hyvin, että tämä on semmoinen bissenmakuinen kalja. Ja se on erittäin kauniisti sanottu vaaleasta laakerista. Ainakin tuoksuu bissen. Siis ihan tämmönen niinku, mistä niitäkin tykkää, tämmönen hyvin perus. Sanotaan, että saunailta ja lätkältä vähän mökkiviikonlopulta haistahtaa. Hyvä. Paistetaan nyt sitten rintarinnan punasuolattua ja harmaa suolattua kinkkua. No muuten tosi rapea tuo pankokuorus. Hyvä on tää punasuolattukin ja mä tykkään kauheasti kun toi tommonen valmis kypsä siivudi. Jos haluat, säkin oot laittanut sen Matti tolle tosi kivasti esille tollaselle niinku tarjottimelle, niin se on tosi helppo semmoselle, ei tarvitse olla shefi, että onnistuu. No palataan taas siitä. Ei aina tarvitse olla niin vaikeaa se, että ostaa hyviä raaka-aineita, niin oli ne valmiita tai kypsentää itse, niin lopputulos on aina hyvä. Ja sitten taas on helppo kastike. Onko teillä niinku, että tykkäätte aina itse paistaa sen kinkun? Joo. Se tulee se tuoksu. Joo. Mulla on tommonen perinne, että kamarossa, eli hiiligrillissä. Hiiligrillissä kypsennys ja se on ollut semmoinen 16-24 tunnin rupeama, kun se siellä käy ja nyt rupeaa olemaan ne luukkujen merkit kohdalla ja hiilimäärät kohdalla. Että pysyy kypsennyslämpötila sinne 95 ja 105 välillä koko kypsennyksen ajan ja ei tarvitse kertaakaan, hyvät hiilet löytynyt, ei tarvitse avata koko aikana kertaakaan sitä luukkua. Ja kun se kypsennetään tuollaisessa matalassa lämmössä, niin se hävikki mikä siinä on, niin todella pieni, että se muuttuu kaikki syötäväksi. No niin, me ollaan tässä meidän viimeiseen makupariin. Että tässä olisi kylmäsavuporoa, aitoa tällaista suomalaista luonnon eläintä. Ja kerro sä nyt sit Juha tästä meidän bissestä, minkä sä oot tähän parittanut. Vuodesta 2014 eli parin perustamisesta asti muuttumattomana pysynyt Old School West Coast IPA, jos tällaiset sanat sanoo teille mitään. Todella muhkeen karamellimaltainen. Prosentteja on 7,3. Oho, no tää on nykyään. Ja humaloinnissa todella kiva semmonen niin mäntyinen pihkasuus. Ja ajattelin, että no jälleen kerran kun savun kanssa, todella stydin savun kanssa ja riistasuuden kanssa ollaan liikenteessä, niin se karamellimaisuus toimii tällaisessa kivasti. Se toi IPA niinku, anteeksi tyhmyyteen, niin mitä se niinku tarkoittaa? India Pale Ale. Okay. Eli silloin brittien siirtovalta-aikana Itä-Intian kauppakomppania ymmärsi, että se on vähän tyhmää, että sieltä Intiasta tulee täydet laivat Britteihin kauppatavaran kanssa ja Briteistä lähtee sitten tyhjät laivat pitkän merimatkan. Eli kun heillä oli kuitenkin todella paljon sotilaita ja virkamiehiä siellä Intian alueella, niin he sitten ymmärsivät, että no, täytetään matkamuistoilla ja kotituliaisilla sit näille tyypeille noi laivat täyteen. Yksi näistä oli olut. Ja oluthan, no sehän menee varsinkin sellaisella ajalla, mitä se oli sen laivareissu, niin sehän menee pilalle. Eli mitä he sitten pyysivät yhtä panimomestaria tekemään, niin sellaisen oluen, joka kestää pitkän merimatkan Briteistä Intiaan. Ja tapa, miten tämä saatiin tehtyä, oli se, että nostettiin prosentteja ylöspäin ja nostettiin humaloinnin määrää. Nykypäivän IPAt on hyvin erilaisia kuin ne oli silloin satoja vuosia sitten. Onko sulla Matti tähän poroon jotain tämmöistä joulusta reseptiä? Teettekö te himassa jotain tämmöistä pororullaa tai jotain rieskarullaa? No poro nyt ei sellaisena, että joskus jotain porosalaatteja ja porotartaa tämmöisiä juttuja.
tähän, ja en muista, onko kärjistystä joskus ollut. Mutta että porosta kyllä saa todella hyviä jouluruokia ja lisukkeita ja salaatteja tehtyä. Ja totta kai paistit ja muut onnistuu ihan samalla lailla. Ei se ole. Ja sitten kun päästiin tähän, että täällä tämä pihkasuus, niin se taas toimii puoli villin riistaruuan kanssa. Niin. Jäkälän jäykkä. Ja tästähän ei voi kun vaan vääntää kättä, onko se poro riistaa vai ei. Niin. Kyllä me nyt enemmän sanotaan, että enemmän se riistaa on kuin laidunlettua. Niin, no kyllä. Ja nythän meillä tässä on tää kylmä savupaisti, niin kuin tuosta reunasta näkee, että enemmän ehkä leikkeleen tyyliin, lisukkeen tyyliin, että tämä kokonaisena paistettu kylmä savupaisti varsinkin niin on todella kuiva ja muuta, että reppulihana on oikein hyvä siihen reppuleivän päälle siivu laittaa, mutta sitten johonkin keittoihin, lapiukon keittoon vaikka tai mihin tahansa kastikkeeseen, sitten antaa sitä makua sinne. Kylmäsavuporo sinihomenjuusto kastike, niin aivan loistava. Rouheeksi kuutioi ja sinihomenjuustoa kermaa. Kiehottaa sen. Varmasti. Todella hyvä. Tai keitto vastaan. Ja nyt siinä on kaverina sitten niin tuo tosiaan hilla. Se ei ole lakka, kun se on hilla. Koska meillä on töitä, meillä ei ole lakkoja, siksi meillä on hilloja. Niin, kuka nyt kutsuu millä nimellä. Mutta sitten on pikkelöity. Onko se murrealue juttu? Kyllä se on vähän aluejuttu. Ja muuraajahan se ei missään nimessä ole. Joten muuraaja on vasta se, että kun se ei ole, se on raaka. Ja pikkelöitiin taas, totta kai sen tulee vähän makeutta sinne, sokeria, mutta sitten jostain syystä happo, eli tuolla on marjataan happamia itsessään. Mutta sitten toinen happo, niin se jostain syystä pyöristääkin sitten sitä makua vähän, että jotkut ei tykkää hillasta alkaasta sen takia, kun se on hapana. Mä sanon, että tässä se pyöristyy jo vähän erilaiseksi. Tää oli hyvä setti. Mikä oli paras pari? Vaikea sanoa. Musta oli aika hauska se julmusti. Okay. Se oli jotain niin erilaista. Joo. Musta tuntuu, että mä olen keski-ikäistymässä, joten mun on pakko sanoa, että toi vaalean laakeri harmaa suolattu joulukinkku. Joo, kyllä siinä toimii. Mutta sitten mä nostaisin sitten yhtenä, tästä on todella vaikea, niin että pistäpä lapsia. Mikä oli paras? Niin. Mutta sitten se hauskaa siinä sauna-alueessa se vihta siellä. Ja sitten se ajatus, että olut makkara, sauna-olut. Tai niin, joulumakkara, niin että niistä saisi just semmoisen hauskan kombon tehtyä saunailtaan. Ja totta kai se olut valitaan sitten vähän se hetken ja tyyli ja tavallaan, että jos se nyt on, pitää katsoa se lätkäfinaali, niin kyllä se laakeri on. Mut joulupöytään sopii siis aika monenlainen olut kanssa ja monenlainen ruoka tietysti, mitä se nyt sitten onkin. Ihan samalla lailla kuin viinejä valitaan eri ruokalajien mukaan, niin miksei olutenkin sitten olla siihen vähän erilaisillekin rikottaa ruokailua. Varsinkin kun joulupöydässä ei pitäisi olla kiire. Ei. Kiitos Juho sulle ja kiitos Matti sulle. Oli tosi kiva kuulla teidän näkökulmasta näistä jutusta. Kiitos kutsusta ja mahdollisuudesta. Otetaanko sille vielä skål oluista. Ja kiitos Niina mahdollisuudesta. Ja hyvää joulua. Hyvää joulua.